sieltä päästy paukkuja. Porukka lähti reippaasti tuo vajaa 70 kohti K-paikkaa vastaista. Hyvä Heini! Hyvä Aaro! Tiukkaa vaan, hyvä Noora, tiukkaa vaan sinne, hyvä! Sitten näkyy Annes Kalmaa ja muutama muuta, mutta muuta voidaan tehdä, mutta oikein joudussa lähdettiin tuon K-paikalla. Joo, antaisin nyt oikein hyötyä sieltä, kun tässä tulee kuitenkin ja toivottavasti. Elikkä siellä tulee Touko Seppä kärjessä, sitten Ville Laitamäki, Niilo Syrjälä, Aaro Ojala, Niklas Ekström, Akseli Virtanen, Christian Puuström, Topias Kemppi, Elveri Syrjälä. Siinä meni poikia pelkästään. Mitä nyt olisi pitänyt Ronssu pistää iso? Lekka. Siinä leimaa ensimmäisen tämän lekkan kärjessä Eelis Johansson, sitten Iivari Vilman, Seeti Salonen, Heini Nikkinen toisena tyttönä ja sitten Angeniemen Ankkureiden oma poika Antti Reiman, Rasmus Toivonen, Riku Grön ja vielä sitten Ilari Virtanen siinä otti leiman ja taas tulee tällainen pieni tauko ja tyttösuunnistaja. Joo, sitä leppaa sieltä tuppaa tulemaan lisää. Hanne Hilo Lypsistä. Ja sitten Heikki Kumara, Aapo Maasilta, Matias Lautamäki. Ja sitten näyttää tulevan jo toista lekkaa, eli siinä leimaa Aleksi Karttila ja heti perässä Samuli Rousku. Mutta ilmeisesti on nyt lekka katkennut. Ja nyt voisitte jo sanoa kakkososuuden. Ja sitten on pronssikamppailussa siinä Niklas Ekström ja Akseli Virtanen. näyttää menevän nyt Akselille tämä kolmas ja siinä oli metriero ja sitten tulee viidentenä vielä spurttaa siinä maaliin. Niilo Syrjälä tulee seuraavana. Ja sitten on edelleen kirikamppailua täällä hiidenkiertäjät. Ville Laitamäki ja Christian Puuström käyvät kisaa seuraavasta sijoista. Ja Ville näyttää puittaavan sen 6. sijan. Ja sitten 7. ja 8. mies ja siellä on 9. Näyttää, että tullaan 10. siellä nyt juuri sillan yli kilpailun ensimmäinen tyttö. Joo, tuossa on Topias Kemppi ja Elmeri Syrjälä. Ja sieltä on nyt tulossa sitten... Kukas me nyt saadaan tästä? Melina Lahdenperä, joka oli tässäkin nopeimpana tyttönä, tulee sieltä myös nopeimpana tyttönä maaliin tällä kertaa. Ja nyt näyttää tulevan kirja ja isoa ruuhkaa sieltä viimeiseltä rastilta. Ei muuta kuin nyt vaan kaikki kurkut auki ja huutoa sinne, että saadaan se oma suunnistaja vielä ottaa viimeiset neut irti. Näyttää olevan nyt ainakin tähän mennessä näyttäisi, että siellä olisi kovinta kyytiä ja tulisi tämä seuraava kaveri, joka sieltä kaartaa loppusuoralle. Riittääkö paukut loppuun asti vai ajetaanko takaa kiinni? Ja siellä on myös Angeniemen Ankkureiden Antti Reiman siinä loppukirissä ja katsotaan onko isänsä askel vai vieläkö sieltä Antilta löytyy kirja ja siinä horjahtelee ja vielä on syötävissä Antillakin siinä. Saako kiinni? En tiedä. Koneen Rastivaarta suunta Jyväskylä Oriveinen ponnistus Lahden suunnistaja. Vehkalahden Veikot, Jämsän Rettiveikot, hiidenkiertäjät, Kakkonen, UK, Raasepori, Kangasla, SK ja Haminan suunnistajat. Nämä kaikki siis reilu minuutin sisällä tuohon ja aivan hetkisen kuluttua saadaan porukka tähän yleisön nähtäville. Ja sillä välissä tähän Välikarastilla kävi Essu Lanssi Vesanto, OK Seska Mikko Salino ja Rykmänti Mikkosen Vili Niemi ja tärkein eroa minuutti. Ja sieltä vaan letka jatkuu numero 26. KV:lta Topias Tiainen, Jaakko Skog ja Liisa Anttila. Ja mielenkiintoinen joukkue myös kannattaa nostaa tässä spekulaatioon Helsingin suunnistajien Ilkka Nurminen, Kalle Rankala ja Matti. Orientin Otto Simosas ero on tuollainen 50 metriä, mutta vielä näkyy siellä jo kolmaskin suunnistaja. Mutta kärki näyttää nyt tulevan siis tämän Otto Siltin johdolla tähän ja Simosas vetää siinä kunnon kirja ja siinä kolmantena leimaa Laihan Lujon Toni Saari. Kyllä nyt haistettiin oikein tämä Toni. Tänään antaa aplodit, roikuvat aplodit tässä. Valikkoviestin ensimmäisen kärjessä hiidenkiertäjät Lauri Silti ja tiukkaa tahtia perässä tosiaan Otto Simosas. Hyvä Otto! Tullaan reiluun 28 minuutille, reilusti alle ratamestarin laskelman 31 minuutin, mutta harvakseltaan porukkaa tulee, että nyt ja nyt on mielenkiintoista nähdä loppusuorassa näkee muun muassa Eija Koskivaara ja myös Kirsi Puuström on siinä loppusuoralla, joten tälle maailman mestareita ihan meidänkin onnoksia. On ollut tullut. No se riittää ja... maalissa ja
Sain pidettyä lupauksensa, että kuittasin nuo isovelissä, kun toinen ei joskus kasannut viivalle, että tulla kyllä sairaalaan, mutta toinen jäi jalkoihin kuitenkin. Ja viidettä ollutta isännöi Sairaala Puutarha. Sairaala Puutarha on Loppuun asti, Rasmus! Kunnolla askelta! Tuleeko täällä jonkun